Moi. Vaikka, kuten taustalta näette, hallitustunnustelut ovat ihan sananmukaisesti tällä hetkellä ajankohtaisia, haluan nytkin aloittaa Ukrainasta. Emme nimittäin saa unohtaa Ukrainaa, sen tarvitsemaa kaikenlaista tukea. Aivan viime päivinäkin on jotkut niin sanotut rauhantutkijat sanoneet, että Ukrainan pitäisi suostua rauhanneuvotteluihin, Ukrainan pitäisi suostua myönnytyksiin. Kaikki haluamme rauhaa, eihän siitä ole epäilystäkään. Mutta minkälaisen rauhan haluamme? Eivätkö nämä rauhantutkijat näe sitä, että mikäli Venäjä tällä hyökkäyksellä, jolla se rikkoo kaikkia kansainvälisiä sopimuksia, jolla se laittomasti valtaa naapuriltaan maa-alueita, mikäli Venäjä tällä hyökkäyksellään onnistuu edes osin tavoitteissaan, onnistuu liittämään osan Ukrainasta itseensä ja rauha tehtäisiin tältä pohjalta, niin mitä tällainen rauha merkitsisi tulevaisuuden kannalta, Euroopan rauhan ja tulevaisuuden kannalta? Venäjähän saisi osoituksen siitä, että sen kannattaa hyökätä naapurimaan kimppuun, sen kannattaa rikkoa kansainvälisiä sopimuksia, sen kannattaa jopa tehdä sotarikoksia, koska kaiken tämän jälkeen se saavuttaisi sitä, mitä se aggressiivisesti ja imperialistisesti on tavoittelemassa, eli oman alueensa laajentamista naapurimaihin. Kuten huomaatte, hallitustunnustelut ovat meneillään ja Petteri Orpo vetää ne hyvin asiallisesti ja rakentavasti. Totta kai voi sanoa, että tässä on tietyllä tavalla pakkopullaa, koska kaikki ymmärtää, että esimerkiksi nyt tiedotustilaisuutta pitävän Vasemmistoliiton osallistuminen kokoomuksen johtamaan hallitukseen on äärettömän epätodennäköistä. Kuitenkin on asiallista vastata hallitustunnustelijan kysymyksiin. Tässä mielessä kepu menetteli äärettömän ylimielisesti, kun se ei edes vastannut siihen, mitä Orpo eri puolueilta kysyi. Kepu on menossa oppositioon. Kepu on saanut 350 000 ääntä viime eduskuntavaaleissa. Sitäköhän nämä 350 000 äänestäjää ovat halunneet, että kepu menee möllöttämään oppositioon. Toisaalta totta kai ymmärrän sen puolueen omalta kannalta, koska on ihan selvää, että kun on kaksi huomattavaa vaalitappiota takana, niin on halu oppositiosta käsin pyrkiä seuraaviin vaaleihin kannatusta sitten kasvattaa. Kuten kaikki tiedämme, Fortumin johto aiheutti osaamattomuudellaan omistajille 6 miljardin euron rahan menetyksen. Sanoinkin noin 7 kuukautta sitten BenTV:ssä, että kun tällä tavoin on tyritty, niin yhtiön hallituksen tulee huolehtia siitä, että johtoa, joka on aiheuttanut valtavan menetyksen omistajille, ei todellakaan palkita peruspalkan, joka sekin on mittava, päälle millään bonuksilla, osakepalkkio-ohjelmilla tai millään muillakaan ylimääräisillä niin sanotuilla kannustimilla. Valtio-omistaja oli samaa mieltä ja niinpä kun Fortum tarvitsi valtion tukea, niin ehtoihin laitettiin, että tällaista ylimääräistä palkitsemista näiltä valtavilta tappiovuosilta ei saa tapahtua. Mitä teki Fortumin hallitus? Se toimi täysin päinvastoin. Voi olla, että siinä valtio-omistajan päätöksessä oli joku porsaanreikä, ja tässä todellakin toteutui se sanonta, että porsaanreiistä menevät vain porsaat. Sillä palkkioporsastelu Fortumissa todellakin osataan. Fortumin hallitus kehtasi tulkita omistajien tahtoa päinvastoin. Ja nimenomaan toimi niin, että Fortumin johto saisi tuntuvat palkkiot, tuntuvat ylimääräiset korvaukset aiheuttamastaan miljarditappioista huolimatta.
Se, mikä tässä on kummallista, on se, että Fortumin hallituksessa oli mukana valtion omistajaohjauksen korkein virkamies, joka oli sinne nimitetty juuri sen takia, että hän osaltaan huolehtisi myös valtio-omistajan, joka oli suurin omistaja, tahdon toteutumisesta. Miksi tämä virkamies yksimielisesti hyväksyi tämän porsastelun? En ymmärrä. Totta kai tiedän sen, että näissä yhtiöiden hallituksissa on valtava ryhmäpaine. Olen ollut siellä minäkin ja olen kärsinyt siitä, että murjottavia vuorineuvoksia on tullut vastaan ja jättänyt tervehtimisen vähemmälle. Mutta tuonne hallituksiin pitää valita sellaisia ihmisiä, joiden takamus kestää merivettä. Koska totta kai ja täysin inhimillisesti yhtiöiden johto ja myös hallituksissa olevat muiden yhtiöiden johdot pyrkivät maksimoimaan palkkionsa. Nämä muiden yhtiöiden johtajat pyrkivät siinä yhtiössä maksimoimaan tietysti sen takia, että sitten heidän omassa yhtiöissään voitaisiin vedota, että kyllä tämä on yleinen taso ja käytäntö, kun tuollakin tehtiin näin. Siis tällaista porsastelua Fortumissa palkkioasioissa. Eipä muuta tällä kertaa. Moikka! Hei, Kimmo, hei, meidän pitäisi nyt päättää, että tehdäänkö me hallitus perussuomalaisten vai demareiden kanssa. Ja tämä on niin vaikea kysymys, siihen tarvittaisiin kyllä sun kokeneen kaverin neuvoa. Tämä on tarkka paikka maan tulevaisuudelle. Mennään puhumaan tuohon. Okei, no puhutaan, mennään syömään, joo. Puhutaan siellä. Okei.